hyvin mielenkiintoinen tapaus, hyvin erikoinen. Anteeksi. Sinä teet kuolemaa. Sinä kärsit myrkytyksestä. Kyseessä näyttäisi olevan pitkäaikainen altistuminen. Joo, haluaisin tehdä rikosilmoituksen. Murhasta. Ja kenet on murhattu? Mut. Okei, okay, and cut. Mä olen Antti Tuomainen, mä olen kirjailija ja mä olen tämän teoksen Mies, joka kuoli, alkuperäistekijä. Eli olen kirjoittanut kirjan, jonka pohjalta nyt sitten ollaan kuvaamassa televisiosarjaa. Tämähän on siis tosi hauska kirja, että sit kun toi Markku Flink siitä soitti mulle, että kiinnostaako tulla tätä tekemään, ohjaamaan, niin aika helppo oli innostua. Tämä kirja kulki tuolla Yhdysvalloissa, Hollywoodissa, niin semmoisessa kirja- ja kirjailijapiirissä, missä on elokuvantekijöitä ja tuottajia ja säveltäjiä. Ja yksi päivä sitten sain puhelinsoiton, että kai te vai olette tekemässä TV-sarjaa tästä Antti Tuomaisen romaanista, että kyllä me olemme, että kun heitäkin kiinnostaisi. I came to know Antti's book because I'm in a men's book club in Los Angeles, California. We read the book and it blew me away. I went, this is a television series. You know, Antti, can you please introduce me? Matsutake means food of the gods. There are lava caves below. Tehtävänä olikin löytää sitten käsikirjoittaja. Se löytyikin sitten aika mutkattomasti. Yhteistyö käsikirjoittaja Brendan Foulin kanssa. Meillä oli jo historia takana ja Antti ja Brendan tapasivat Lontoossa ja kemiat kohtasi ja niin kuin huumori oli samalla tasolla, niin siitä se lähti liikkeelle. Absolutely. Promise me. If we have a problem, first we talk. Hei. Tämä on niin kuin ihan huikea lista, että täällä on niin kuin käytännössä kaikki Suomen ykkösnimet tavallaan mukana. Että onhan se ihanaa, että on saatu niin hyvä kästi tähän näin. Jaakko Kaunismaa on Haminassa asuva yrittäjä, tarkemmin sieniyrittäjä. Mä luonnehtisin häntä silleen, että hän on sillä aika työorientoitunut ihminen. Tietysti myös aika pedantti luonne. Tainan rooli yrityksessä on tämmöinen niin kuin reseptien kehittelijä. Hän on siis kokki ammatiltaan ja heidän suhteensa on ehkä vähän semmoinen perinteinen pitkä parisuhde, jossa on vähän ehkä väljähdytty ja asetettu tiettyihin poteroihin. Ruoka on melkein valmista. Voisin vähän pesasta ensin. Mä näyttelen Samia, joka on semmonen niin kuin pienen paikkakunnan ehkä tämmönen entinen urheilijan lupaus, jolle isketään pesäpallomailalla päähän, niin osittain niin kuin synapsit rupeaa kohtaamaan vähän hitaammin. Mutta siis uskollinen niin kuin kaverilleen. Kaveri Tomi on niin kuin kaikki kaikessa ja sitten niillä on niin kuin esimies Asko. Oikeastaan semmonen kolmikon yksi osa. Yhtäkkiä tänne ilmestyy tänne Haminaan kilpaileva sieniyritys Jaakon apajille. Ja tää Askolla on vähän jonkinlaista rikollista taustaa. Ja tästä tulee tiettyjä tilanteita. Yritätkö sä pelotella meitä? Anteeksi. Ajat päälle tuolla leikkiautolla. Aivan. Anteeksi. Meinattiin törmätä. Mä jotenkin huomio kiinnitty mun huolehitsi. Onneksi ei käynyt mitenkään. Vielä. Entäs mitä? Tiedätkö, ketä me ollaan? This is Finnish identity, this is Finnish DNA. We have to do this in as the most original we can do it. Shoot in Hamina and make it Finnish and here we are. Tervetuloa takaisin Haminaan. Hamina tulee mun lapsuuden kullan reunustamista kesistä, jotka mä sain viettää siellä Haminassa. Ja mä ajattelin, että tällaiseen tarinaan tarvitaan joku sellainen niin kuin vähän satumainen paikka. Ja niin se tuli sitten semmoinen helteinen Hamina-kirja. Going to Hamina and seeing the place and the feeling of the place and then actually filming in the place where the book was written, which is so rare, it's startling and delightful. And now the plan is, if we can manage it, is that during this we will come. Nyt käytetään tähän yksi kuvauspäivä kokonaan ja suljetaan koko Haminan keskusta ja tämähän on tämmönen
Suomen mittakaavassa kuitenkin aika iso juttu. Tämä tekniikka, millä me ollaan nämä autokuvat esimerkiksi tässä takajokohtauksessa toteutettu, niin periaatteessa perustuu sellaisiin palasiin, joissa me kuvataan se eksteriööri, missä meidän stunt-kuskit ajaa läpi Haminan, ja sitten erikseen kuvataan nämä kuvat, missä meidän näyttelijät ajaa, ja tehdään nämä niin sanotut auton interiöörikuvat, ja ne on toteutettu sitten taas studiossa. Ja sitten näihin studiokuviin on jälkikäteen sitten istutettu meidän erikseen kuvaamat niin kuin taustat. Tavallaan näistä kolmesta palasesta se koostuu. Mene pois! Satana! Mies, joka kuoli, jo nimikin kertoo, että kyseessä on jonkin sortin mustaa huumoria. Ja sen yhdistäminen tämmöiseen rikosgenreen, niin se kai siinä ehkä on niinku semmoista erityistä. Se, mikä siinä niinku puhuttelee ja mikä tämän mun mielestä tämän niinku koko homman ikään kuin semmoinen koukku on, se liittyy nimenomaan sen romaaniin, että se on sekä samaan aikaan hauska että jännittävä. Niin kahden asian niinku yhdistäminen on se, mistä tässä varmaan on niinku kysymys tässä koko sarjassa. Your wife tells me you're no longer in the mushroom business. Believe me, I am. Body and soul.